Steen 1, olin mukana Myrskyssä ja nyt mä oon kulttuurikaveri. Hei, olen Anne Kukkohovi ja haluan tukea kotimaisia nuoria lahjakkuuksia. Ja siksi olen kulttuurikaveri. Hei, mä olen Peter. Mä olin ollut mukana Looking Good Finlandin tuomaristossa. Mä olen kulttuurikaveri. Moi, mä oon Iisa Reginasta. Mä oon kulttuurikaveri. Tsekkaa, mistä on kyse. Tule katsomaan, kuinka hyvännäköinen Suomi on. Sekä sinä olet.